No, nee. Vaappua. Uutta tuommoinen. Samanlainen, mutta eri värinen. Sitten hankin vielä pihit. Pihit, niin se on uisimet. Mulla yhden kerran tuli jo kun käsi otin uusinta, niin potkas kalani tuohon jää. Ei kovin syvälle onnes, mutta koukut meni nahasta läpi. Niin pihit hanki ihan. Ja. Ei siinä mitään. Tuossa on sitten... Siinä on nyt kolme settiä, millä minä olen vetänyt. Tämä on nyt periaatteessa tämä on niin jämäkkä papa, että tuo mulla nyt on ollut vaan, jos on näillä painavilla, niin mähän painan 40 rammoa on kappale. Ja nämä on painavia metiskejä. No nuilla nyt en ole oikeastaan paljon heitellytkään, että popperia ja vinnaskuunia ja nuita, että tuohon kolmanteen pitää vielä sitten tähän omaa kilaa hommata. Sillä voisi tämä voisi vetovapaana käyttää, ja sitten nyt tulee jämäkemmille viehelle sitten. Joo. Sehän on laamantaaja. Tässä näkyy tämä sama kartta nyt, millä minä, käytin silloin talvella, kun minä pilikin. Niin nyt minun on tarkoitus, niin tämä jokkee pitkin just tuosta peukalon kohdalta. Tästä soottuu nyt vene ympäri tänne. Eli tänne just, mistä minä lähdin aina pilikille. Eli tuosta missä meidän postilaatikot on, niin siitä. Tuossahan noita näkyykin, mitä minä olen merkinnyt tuonne noita ahvenpaikkeja noita, niin sinne soottoni niin on helpompi, ei tarvitse joka kerta soottua tuota matkaa tuossa joku pari kilometriä tuonne järvelle, niin joku ehkä soottamalla niin 4 kilometriä, 5 kilometriä ehkä tuon paikalle sitten. Se on tuo vene sinne, niin siitä on helpompi lähteä aina suoraan järvelle tuosta. Vähän tästä on kuin 500 metriä tuohon. Sitten sinne, missä se vene olisi tuolla järvellä. Niin. Tuossa on hyviä varmaan haakipaikkoja. Syvään tätä on tuossa ja siinä on hyviä noita heini. Kaikkea paikkoja on kyllä. Sitten jos tietä lähtee sitten tiellä haluaa käydä, niin luopurin veneellä voi käydä näissä lähialueilla, mutta kyllä se tuo järvi on nyt se ykköspaikka, minne pitää tähtiä, että sieltä kyllä saa enemmän sitä kalloa. Niin suunnistellaan sinne sitten tuohon seuraavaan.